Eivät naiset ja hyrrät, nyt lähtee ylönpalautus. 20 senttiä. 35 senttiä ja lisää tulee. Joo. Joo. No niin. Mä en sano mitään. Mä en puhu mitään tässä videossa. Joo. Siellä on euro 65. Joo. Voi, sinne menee kokis. Seuraava. Oi, lisää kokis. Seuraava. Se olikin jo viimeinen. 20. Tuli rahaa. No niin. Jatketaan.